Hyvää huomenta kaikille. Tervetuloa tähän Anaviitor kehittyy webinaariin. Mun nimeni on Ville Pietilä ja nyt tässä seuraavan 45 minuutin aikana on tarkoitus katsoa Anaviitoriin liittyen, minkälainen ohjelmisto on kyseessä ja minkälaisia asioita sillä tehdään. Tosiaan tervetuloa kaikille tähän tämä esitys rakentuu niin, että katsotaan ensin jonkun verran kalvoja, sitten mennään live-demoon ja sen live-demon jälkeen käyn läpi sitten mahdollisia kysymyksiä, joita voi jo kirjailla sinne tämän webinaarin Q&A-paneeliin tässä matkan varrella, eli saatan tietenkin vastata jo, mutta lopussa sitten katsotaan tarkemmin niitä vielä uudemman kerran. Lähdetään tämän pitemmittä puheita liikkeelle, katsomaan, mitä Anaviitor tarkoittaa tai tekee. Eli Anaviitor on LCA eli hiilijalanjälkilaskentaan tarkoitettu sovellus sehän tekee ympäristövaikutusten arvioinnin, joka on tavallaan tämmöinen yleismaailmallinen standardoitu prosessi, jolla voidaan tutkia melkein minkä tahansa tuotteen tai palvelun hiilijalanjäljen syntymistä. Tämä tarkoittaa sitä, että nämä prosessit on jaoteltu tämmöisiin elinkaarijaksoihin ja tuotteelta tai palvelulta on tehty sitten analyysi siitä, että minkälaisia vaikutuksia sillä on. Ja tämä sitten koostaa tuotteesta tämmöisen EPD-tietopaketin, joka toimii sitten pohjana tähän vaikutusarvioon. Ja tosiaan tätä voidaan käyttää päätöksenteon tukemiseen, markkinaohjaukseen, tuotekehitykseen, kansallisen tason päästövaatimuksiin ja niin edelleen, eri kehitysmahdollisuuksien tunnistamiseen. No, nyt rakennusala ei tietenkään ole ainoa ala maailmassa, joka tätä käyttää, mutta rakennusalalla nämä on tullut monesta suunnasta, niin kuin varmaan moni on huomannut. Eli nythän uudessa rakentamislaissa ohjataan tekemään vähähiilistä rakentamista ja vaaditaan rakennuksilta ilmastoselvityksen ja rakennustuoteluettelon tekemistä, ja ne molemmat on syitä elinkaarianalyysin tekemiseen. Joku on saattanut kohdata tilaajien vaatimuksia jo aiemmin näissä eri ympäristömerkintävaatimuksissa, mitä erilaisille rakennuksille on jo aiemmin vaadittu. Ja tosiaan tämä kokonaisuushan on sellainen nykyään, että se vaikuttaa ihan rakennuksen omistajan tai toteuttajan lainakorkoihin, eli ilman näitä analyysejä ei lainaa edes saa, tosiaan ihan YK- ja EU-tasoilla tätä analyysiä tarvii tehdä heidän vaatimusten mukaisesti. Mutta tosiaan, miten nämä ArchiCAD ja tietomallit ylipäätänsä liittyy LCAhan, eli nythän tietomallinnusohjelmissa ei ole ollut sisäänrakennettuna näitä analyysejä, jotka on usein tehty erillisillä ohjelmistoilla erillisen henkilön tai yrityksen toimesta, nyt niin kuin kaikki tietää, niin aika suuria päätöksiä tehdään jo siellä projektin alkuvaiheessa, ja niitä on helpoin analysoida ja niihin on helpoin vaikuttaa siellä alkuvaiheessa. Ja tosiaan tämä monialainen tekijäporukka luo kaikki siihen hankkeeseen liittyviä hiilijalanjäljen osia, ja mitä kokonaisvaltaisemmin sitä
pystytään tutkimaan, niin sitä parempaan vaikuttavuuteen luonnollisesti päästään. Ja tietenkin keskiössä on se, että nämä vaikutukset ja muutokset pitää kommunikoida kaikille sidosryhmille, eli ei voida tavallaan piilossa tehdä, vaan pitää tehdä yhdessä monialaisesti. Ja tosiaan tämä voi koskea sekä uusia hankkeita että peruskorjattavia hankkeita, joita on yhä enemmän, tämä jatkuva iterointi on se tapa, jolla sitä voidaan koko ajan sitä vaikutusta seurata, monelle on varmaan tuttu tämä vanha McLeamy curve, joka on ollut perusteluna, että miksi viivapiirtämisestä ollaan siirrytty tietomallintamiseen, ja voitaisiin oikeastaan sanoa, että tämä hiilijalanjälki elinkaarianalyysi vielä enemmän siirtää painopistettä tänne projektin alkuvaiheeseen, eli mitä tarkemmin siinä alkuvaiheessa jo analysoidaan, niin sitä paremmin se lopputulos on tiedossa. No, mitä haasteita tässä koko prosessissa on tähän saakka ja tänä päivänä olemassa? Niin kuin tiedetään, niin arkkitehtikoulutuksessa ei ole ollut sisältöä, ei ollut käytäntöjä siihen, että miten tätä asiaa olisi tutkittu. Ei ole ollut työkaluja, erityisesti helppokäyttöisiä. Se analyysi on ollut ammattilaisten konsulttien tehtävää juttua, joka on tehty käsivaraisesti eri välineille, ja tämä käsivaraisuus on tarkoittanut sitä, että se on kallista ja niitä ei voida tehdä paljon, ja sitten tavallaan menetetään se peli siinä, että ei päästä siihen jatkuvan iteroinnin tuottamaan oikeaan ajantasaiseen tilanteeseen. Ja nyt monesti aiemmissa projekteissa hiilijalanjälkilaskentaa on tehty käyttäen IFC-malleja, joihin ei ole kytketty välttämättä oikeita todellisia rakennustuotteita alkuvaiheen suunnittelussa, ja sitten tavallaan se kytkentä ees taas tavallaan sieltä analyysin arvoista sinne tietomalliin ei ole ollut live, sitä ei ole tehty, ja silloinhan ei päästä tavallaan siihen, että se malli myöskään olisi näiden tulevien velvoitteiden mukainen, eli sen viranomaisille luovutettavan tietomallihan pitää olla tavallaan ajan tasalla sitten kun se hanke valmistuu. No mitä tämä Anavitor sitten tekee tähän, mikä on se ratkaisu? Eli tämä laajennus, joka ArchiCADiin asennetaan, synkronoi ArchiCADin mallin tiedot Anavitor Selain ohjelmaan, ja siitä vaan ne tarvittavat tiedot, sitä tiedonsiirtoa voi tehdä koko ajan, jokaisen muutoksen jälkeen periaatteessa vaikka, mikä on sitten ainutlaatuista tässä, niin tämä myöskin antaa tavallaan sinne ArchiCADiin suoraa palautetta siitä, että mikä jonkun rakennusosan hiilijalanjäljen tilanne on ja miten se muuttuu. Ja sehän tarkoittaa sitä aitoa vertailun mahdollisuutta ja kehittämistä haluttuun suuntaan. Ja silloin päästään irti tavallaan tästä tiedostopohjaisesta tiedonsiirrosta, joka on kankeampaa ja sitä kautta kalliimpaa. Anavitor on ollut meillä referenssinä liittyen Skanskaan, eli Skanska on ollut se kehityskumppani, jonka kanssa Ruotsissa tämä tiimi ja alkuperäinen kehittäjä on tehnyt tätä ratkaisua, niin kuin kaikki tietää, on Pohjoismaiden suurin rakennusliike ja laskenut näitä hankkeita jo toistakymmentä vuotta pitkästi. Ja tosiaan sillä Ruotsin tiimillä on ollut silloin käytössä tämmöinen
tähän asiaan kehitetty SPXML-tiedostomuoto, joka on toiminut tuolla perinteisemmällä menetelmällä, ja tämä pilvipohjainen Anavitor on lähdetty kehittämään sitten tämän pohjan päälle tässä viimeisten 2-3 vuoden aikana. Eli on menty tavallaan tähän kaksisuuntaisuuteen ja näin päin pois. Eli Anavitor toimii siis niin, että meillä on EPD-tietoa, on ilmastotietoa, joita eri instanssit tekee. Suomessahan kaikki tietää, että Syken CO2-palvelu on tällainen paikka, josta löytyy näitä geneerisiä EPD-tietoja, ja näitä toimijoita on maailmalla useita erilaisia. Esimerkiksi Ruotsissa on Ruotsin ilmastoinstituutti, joka tuottaa tämmöisiä tietoja rakennusalan tuotteista. Sitten meillä on tuo Anavitor, ja tosiaan malli voidaan tuoda joko sen laajennuksen kautta ArchiCADista. Niillä työpöytäversioilla voi käyttää noita tiedostopohjaisia muotoja myös, mutta tänä päivänä ollaan siis menossa tähän selaimessa toimimaan koko ajan, ja se on se tulevaisuus. Tosiaan laajennuksen avulla jutellaan ArchiCADin kanssa kaksisuuntaisesti, ja sitten lopussa hankkeesta voidaan viedä nämä määrämittaisiin tulosteisiin nämä kaikki analyysin tulokset, joita voidaan sitten käyttää näissä vielä paljon enemmän muuta tietoa sisältävissä ympäristösertifikaateissa, joihin tavallaan tämä on sitten yksi osa-alue, tämä hiilijalanjälki-analyysi Anavitorilla. Ja tosiaan ennen live-demoa tämä viimeinen kalvo, eli mitä tämä nyt konkreettisesti sitten tekee. Eli Anavitor asentuu laajennuksena. Se lisää ArchiCADiin ominaisuuksia ja ehdollisia esitystapoja, ja nämä ominaisuudet palautuu tosiaan ArchiCADin elementtien tänne ominaisuustietoihin kullekin yksittäiselle rakennusosalle sen pilvessä lasketun tiedon pohjalta. Eli tänne tulee tavallaan ne palautetiedot, joita voidaan sitten ArchiCADilla visualisoida, joita voidaan myös ArchiCADilla laskea, ja käyttää ArchiCADia muutenkin esitystyökaluna tämän Anavitorin raporttien ohella. Näin. Eli tämän pitemmittä puheitta mennään nyt tuonne esitykseen. Eli vielä ennen kuin katsotaan livenä, niin taustalle tämä meidän Anavitor-sivu. Eli täältähän löytyy hinnoittelu, täältä löytyy lataukset ja versiotiedot, ja tosiaan kaikki olennaiset tiedot löytyy suoran linkin takaa, eli latauksista löytyy suoraan asennuspaketti laajennukselle ja ominaisuuksille, ja tällä lailla ArchiCADiin saa oman käyttöön. Toki tuon tilaus täytyy tehdä. Eli täällä meillä on ArchiCADissa rakennus, joka on mallinnettu ihan normaalisti, ja sisältää erilaisia rakennusosia, ja täällä ArchiCADin valikkorivillä näkyy tämä laajennus, jonka kautta Anavitor-ikkuna saadaan esille, ja täältä kautta päästään sitten kirjautumaan tuohon verkkopalveluun, ja oletuksena, jos projektia ei olisi linkitetty, niin tämä projektilinkki olisi tyhjä, ja prosessi käynnistyy siis niin päin, että Anavitor-projekti perustetaan ensin siellä pilvessä, ja sitten se putkahtaa tähän valikkoon näkyviin. Tästä valitaan se projekti. Projekteissa on aina vähintään yksi aliprojekti, eli aliprojekti
näkyy sitten vastaavasti tässä. Ja tarkoituksena on siis se, että näiden aliprojektien avulla voidaan tehdä erilaisia ilmastoversioita rakennuksesta, ja se on se, mitä tänään aion tässä näyttää tarkemmin. Eli sitten kun tämä aliprojekti on valittu, niin ainoa olennainen juttu on painaa upload, joka tarkoittaa sitä, että jos malliin olisi tullut muutoksia, niin kaikki muutokset päivittyy sinne pilveen. Ja mennään luonnollisesti katsomaan, että missä se pilvi sitten sijaitsee, eli täältä Anaviittorin etusivultahan pääsee suoraan kirjautumaan sinne omilla tunnuksillaan. Mulla on tuolla jo auki toisessa välilehdessä tämä Anaviittorin käyttöliittymä. Mennään ihan tonne tavallaan käyttäjän etusivulle, eli tähän etusivulle tulee näkyviin kaikki projektit, jotka organisaatiolla on käynnissä, ja niitähän voi olla tosiaan monta erilaista projektia, ja kaikki ne näkyy tässä. Meillä on tässä päällimmäisenä nyt valittuna tämä koeprojekti, joka tietosivu näkyy tässä. Täältä voisin myös luonnollisesti tehdä uusia projekteja, eli uuden projektin tekeminen lähtee syöttämällä perustiedot, jotka tulee näkyviin sitten näihin raportteihin, ja joita käytetään alkuarvoina useisiin paikkoihin tuolla ohjelmassa. Eli en nyt tee uutta projektia, vaan sen sijaan siirryn ton koeprojektin sisälle katsomaan, mitä siellä jo on. Ja nyt ollaan koeprojektin etusivulla. Täällä voidaan luonnollisesti täydentää näitä perustietoja. Ja tässä yhteenvetosivulla nähdään tämänhetkinen kokonaishiilijalanjälki, ja nähdään tuolla oikealla sitten mahdolliset aliprojektit, joissa ne tarkemmat aliprojektikohtaiset laskelmat on sitten käytössä. Eli tässä ollaan nyt sitten aliprojektin etusivulla, tai itse asiassa toi tietosivu voisi olla oikeastaan se etusivu, eli tänne tulee nämä yleistiedot tästä, ja täällä voidaan vaikuttaa esimerkiksi näihin kuljetusmatkoihin, ja tänne täytyy täyttää esimerkiksi projektin kokonaisbruttoala, jota käytetään joissakin laskelmissa tietenkin osana, ja näitä arvoja voi täällä itse täydentää ja muuttaa, vaihtaa niin edelleen. Ja tosiaan mennään sinne A1-A5 osioon, eli tänne tulee siis näkyviin kaikki rakennusosat, mitä täällä meidän ArchiCAD-projektista on tänne tullut. Eli nyt kun tämä seinävälilehti on valittuna, niin me nähdään kaikki seinärakennetyypit, ja tosiaan tätä slideria liikuttamalla nähdään tietoja, joita tuolta ArchiCADista on tänne päivittynyt, eli täällä näkyy niitä perustietoja, jotka ArchiCAD on lähettänyt tänne Anaviittoriin. Tosiaan oranssi symboli tarkoittaa sitä, että asiaa ei ole vielä laskettu, eli laskeminen tarkoittaa tosiaan sitä, että käytetään niitä EPD-tietoja tämän projektin rakennusosien laskentaa, ja silloin päivittyy tuohon toi GVP-arvo, joka jakaantuu tietenkin tässä tapauksessa vaikka noille 4 seinälle, jotka tuossa
toi rivi esittää. Ja tosiaan tähän oletuksena tulee siis tavallaan yhteen nippuun kaikki seinät, ja olen aikaisemmin tehnyt niin, että olen raahannut täältä yläriviltä elementin ID:n ja rakenteen nimen, jolla mä olen jäsentänyt nämä näkyviin tähän järjestykseen. Eli tällä tarkoituksena on tietenkin se, että näin voin sitten valitulle riville antaa sen EPDn, mitä sen elementit käyttää. Ja tosiaan täältä LCA-tietokannasta voin hakea ihan hakutoiminnolla. Ja sitten kun näen täällä näitä sisään rakennettuja valmiita reseptejä, niin löydän sieltä vastineen tolle vaikka väliseinärungolle. Ja tällä hetkellä toi väliseinärungon resepti sisältää Syken tietokannan mukaisia kipsilevyjä. Se on 12 millistä levyä, niin sitä laitetaan tavallaan sen paksuuden verran kuutiometrikohtaisesti. Eli tosiaan tämä resepti voi olla neliömetrille, kuutiometrille, kappaleelle, riippuen siitä, minkälaisia rakennusosia tuolla linkitetään. Eli tosiaan siellä on sitten sahatavaraa ja näin voidaan lisätä resepti ja nyt kun resepti on lisätty, niin laskenta pystyy laskemaan sen hiilijalanjäljen arvon kyseisille elementeille. Ja näin se tuossa sitten täydentyi, ja jotta nyt nähdään tämä linkitys ArchiCADiin, niin mennään hetkeksi takaisin tänne ArchiCADiin, eli nythän talo on mallinnettu niin, että meillä on tässä näitä eri osia, ja me voidaan näillä ehdollisilla esitystavoilla visualisoida tällä hetkellä tätä Anavitor-tiedon sisältöä. Eli nyt näette, että noi ulkoseinät ja sokkelit tuli korostetuksi tuolla ehdollisella esitystavalla, joka on tehty niin, että tällä hetkellä se turkoosiväri kertoo, missä rakennusosissa on geneeristä LCA-tietoa, ja tosiaan jos olisi EPD-tietoa, ne olisi vihreitä, ja jos puuttuu, niin punaisia ja niin edelleen, mutta mä en kaikkia noita tässä hyödyntänyt edes. Eli nyt jos me päivitetään ArchiCAD-malli Anavitor-ominaisuuksilla, niin nähdään, että nuo väliseinät muuttu turkooseiksi, ja niihin liittyvät tiedot tuli näkyviin tänne seinätyökalun asetuksiin. Eli tuossa nähdään tämän yksittäisen valitun seinän hiilijalanjäljen arvo laskettuna geneerisellä tiedolla. Ja tosiaan täällä näkyy nämä ominaisuus rivit, jotka ollaan sieltä Anavitorin sivuilta ladattu ja otettu tähän projektiin käyttöön, ja tällä lailla päästään tähän tietoon kiinni. Luonnollisesti tämä tarkoittaa sitä, minkä jo tuossa mainitsinkin, että meillä, jos on tehty ArchiCADiin taulukkoja näistä aiheista, niin nämä taulukot päivitty, niin kuin tuossa joku ehti varmaan nähdäkin, niin vilaukselta
näkyy, että nuo rivit sai numeroja ja ihan yhtä lailla täältä kautta voidaan tutustua johonkin rakenteeseen ihan normaaleja ArchiCADin toimenpiteitä käyttäen. Eli periaatteessa tämä on juuri näin yksinkertaista, eli sitä mukaan kun reseptejä lisätään, tietoa kattuu ja yksityiskohtaisuus menee tarkemmaksi. Tämä prosessi on hyvin samanlainen kaikilla näillä rakennusosilla, eli tässä ikkunoiden osalta esimerkiksi olen jaotellut ikkunatyyppitunnuksilla ovien osalta samalla lailla. Ja tosiaan näissä, jos haluan lisätä vaikka LCA tuolle ovi 002, voin mennä tänne Finderiin ja esimerkiksi valita vaikka tuosta sille reseptin ja tätä myötä sitten voidaan laskea hiilijalanjäljen määrä kyseisille oville. Näin. Ja tosiaan tämä sama osa toistuu kaikkien näiden osalta. Näissä kaikissa näkyy sitten aina ne tiedot täällä, mitä ArchiCAD on täydentänyt ja toi ArchiCAD tosiaan tuottaa ne tänne niin, että se ruudulla näkyvä kuva on se aliprojekti. Eli nyt jos katsotaan tätä koostesivua, niin me nähdään koko ajan tämän aliprojektin tiedot täällä ajantasaisina. Kaikki päivittyy suoraan sitä mukaan, kun niitä lasketaan. Ja tosiaan nämä kaikki tiedot täältä aliprojekteilta voidaan milloin tahansa tulostaa PDF-ksi, Exceliin, JPEGinä ja tälleen pysytään koko ajan kärryillä siitä, miten tämä projekti kehittyy. Ja tosiaan nyt jos tilanne oli se, että me haluttaisiin tästä projektista se erilainen hiilijalanjälkiversio, niin silloin tosiaan meidän pitää palata tänne projektin pääsivulle ja luoda tänne uusi aliprojekti. Ja mä laitan tänne nyt tarkoituksella näin, että US2 ja toisenlaiset ulkoseinät ja perustukset. Luon. Ja nyt tämä aliprojekti on tänne luotu valmiiksi. Se on, niin kuin näkyy, niin se on tyhjä. Siellä ei ole mitään. Eli tämä on täällä ihan tyhjää täynnä. Ja mennään nyt tuonne ArchiCADiin ja otan tuon leikkauksen ihan vaan selvyyden vuoksi nämä tehosteet tästä pois ja vaihdan tuonne tuon valmiiksi tehdyn US2 näkymän tuonne projektiin käyttöön tähän ja nyt valitsen sitten täältä päivityksen jälkeen, että kohdistetaankin toi muutos tänne US2 aliprojektiin ja sitten päivitän kaikki tiedot projektista tuonne US2 aliprojektiin. Ja sitten luonnollisesti täällä selaimessa voidaan lähteä tekemään vastaavia juttuja. Eli nyt niin kuin näette, niin tässä tavallaan ei ole tätä filtteriä päällä tällä hetkellä, eli meidän täytyy lähteä rakentamaan tämä filtteri, ja se filtteri voi olla
niin vaikka nyt jos tässä on näitä seiniä, niin mehän nähdään, että siellä on nyt niin kuin kaiken kaikkiaan eri, eri ID-numeroilla jäsenneltyjä seiniä, ja tuolla näkyy kaikki niiden pituudet ja rakennetyypit ja niin edelleen, niin me voidaan miettiä, että millä ominaisuudella halutaan niitä jäsentää näin. Ja näin tavallaan saatiin niistä osajoukkoja, ja nyt voidaan lähteä tavallaan sitten antaa niihin reseptejä. Eli ää, tosiaan täältä voidaan etsiä ihan tietenkin millä termillä vaan, mutta ää, nyt vaikkapa tuommoinen resepti ja sitten ollaan taas valmiita laskemaan. Ja tästä tämä tarina sitten jatkuu, eli samalla tavalla kaikkien reseptien kohdistaminen ja sen jälkeen, kun tämä tarkentuu ja tarkentuu, niin luonnollisesti me voidaan mennä aina tuonne tietosivulle katsomaan, ja sitten voidaan mennä tuonne pääprojektiin katsomaan näitä kahta versiota, eli täällä näkyy sitten vertailutiedot ton aliprojektien välillä omalla taulullaan, ja voidaan nähdä, että mikä on niiden välinen ää, suhde. Ja luonnollisesti tässä on aika paljon toistoa, mutta en nyt lähde tekemään sitä hirveän paljon tämän pidemmälle, koska pääperiaatteet on hyvinkin yksinkertaisia. Näytän seuraavaksi tämän Anaviittorin ää, tota, reseptit ja tietokannan. Eli tässä on omalla välilehdellään nyt auki nämä tuota, ää, EPDt, eli meillä on tietokannassa paljon erilaisia valmiita eri lähteistä tulleita tietoita, ja jos katsotaan vaikka jotain näistä esimerkkinä, ää, niin, niin, tota, niin olin väärällä kohdalla. Eli tosiaan täällä ää, käyttäjä voi siis itse luoda tänne uusia reseptejä, ja nämä reseptit, jotka tulee käyttöön, niin on käytössä oletuksena tietenkin omalla organisaatiolla, otetaan nyt vaikka tuosta toi yksi, eli meillä on mahdollisuudet kopioida, poistaa, muokata, ja tämä resepti tosiaan luodaan lisäämällä näitä komponentteja, tämä nyt mukailee tavallaan sitä rakennetta, joka ArchiCADissa on, eli niin kuin kaikki tietää, niin ArchiCADissa ei määritellä sinne rakennekerroksiin välttämättä vaikka sen koolauksen jakoa tai muita yksityiskohtia, niitä ei välttämättä löydy sille ilmarakokerrokselle, vaikka joka on ehkä suosituin rakennusaine ArchiCADissa, niin tänne pitää siis tavallaan päättää tai tietää, että vaikka montako koolauslautaa sinne tulee siihen neliömetrille, ja sitten antaa sille
sille ää, se ää, tieto tänne. Eli tässä kohtaa ää, kullekin, kullekin komponentille annetaan se, että paljonko sitä on tosiaan per neliömetri esimerkiksi tässä tapauksessa. Ja näin tavallaan saadaan aikaan näitä reseptejä ää, itse tehden. Ja tosiaan ää, täällä sitten nämä osakomponentit on myös vastaavalla tavalla nähtävillä ja muokattavissa. Eli ää, niiden perustiedot voidaan syöttää täällä taustalla. Ja tosiaan tällä lailla sitten päästään siihen laskentaan, kun ne omat reseptit on luotu, niin niitä voidaan sitä mukaan käyttää suoraan tuolla projekteissa. Tota, Voitaisiin oikeastaan siirtyä noihin kysymyksiin, eli nythän tavallaan tota, ää, tuli tuommoinen kysymys, että miten tämä palvelee sisustusarkkitehtia, niin tosiaan täällä on valmiina nyt jonkun verran näitä reseptejä, jotka on tehty ihan perusoville, esimerkiksi tuon Syken tietojen pohjalta. Ja nythän tilanne on tosiaan se, ää, että valmistajilla on jaossa niiden EPD-operaattoreiden kautta sitä dataa, josta joiltakin valmistajilta tulee tänne Anaviittoriin, ja sitten tietenkin nämä geneeriset tiedot on käytössä myös, mutta tosiaan tässä ei ole suoraan käyttäjälle itse mahdollisuutta tällä hetkellä syöttää näitä EPD-taustatietoja. Nythän esimerkiksi vaikka jos puhutaan jostain ovesta, niin jos pureksitaan tavallaan se koko EPD, mikä sille ovelle on vaikka siellä ovitehtaalla tehty, niin se tietomäärä, mikä siellä taustalla saattaa olla, niin saattaa olla vaikka 100 A4-arkkia, jossa on käyty läpi kaikkien sen oven komponenttien valmistuksen ja, jalostamisen vaiheiden tuottamat hiilijalanjäljen osakomponentit. Eli nämä tietuet on sellaisia, että nämä ei ole tavallaan oikein niin kuin, ää, tota, ää, se on se valmistajataho, joka on oikea taho tekemään sen analyysin, sen tuotteen, esivalmistetun tuotteen osalta. Ja tosiaan niillä valmistajillahan on tähän velvoite, eli tavallaan nämä direktiivit EU:ssa ja niin edelleen, edellyttää tämän analyysin tekoa. Ja tilannehan on tosiaan se, että kaikilta valmistajilta, kaikista tuotteista ei edelleenkään näitä tietoja löydy. Ja tietenkin, jotta päästään vertailukelpoisiin tuloksiin, niin sen takia Suomessa tämä, niin kuin monessa muussakin maassa, nämä viranomaiset on halunnut, että käytetään erityisesti alkuvaiheessa näitä geneerisiä yleistasoisia tietoja, ja sitten näillä nähdään se suuntaava vaikutus, ja toki tietenkin tuohon voi verrata sitten niitä todellisten tuotteiden suoritusarvoja ja sitten miettiä, että mikä niistä kannattaa valita, ja tälleen tämä voi olla käytössä sitten ää, ihan, ää, ihan kaikkien rakennusosien osalta. Ja tosiaan tuossa voitaisiin ehkä palata sen verran taaksepäin, että nyt tällä hetkellä, kun ollaan tässä etusivulla, niin, ää, niin voitaisiin mennä tuohon vielä. Ja
nämä kaikki tiedot täältä on tosiaan tuotettavissa ulos eri muodoissa. Tästä suomalaisesta ilmastoselvityksestä ei ole vielä mitään vakiolomaketta, eikä itse asiassa se lomakkeen formaattihan ei itse asiassa ole se asia, mitä viranomaisilla on niin kuin edellytyksenä, vaan tietenkin nämä konkreettiset tiedot, että mitä se projekti tulee sisältämään. Ja tällä hetkellä meillä ei taida tässä valikossa olla näkyvissä sitä tota, täällä etusivulla, vaan tämän aliprojektin kautta me pystytään tämän kyseisen aliprojektin ilmastoselvitys tuottamaan. Tällä hetkellä suomalaista lomaketta ei ole tuossa valikossa vielä näkyvillä, vaan voidaan ottaa tuosta vertailutiedoksi vaikka toi Boverketin eli Ruotsin vastaavan tyyppinen lomake, joka on sitten tosiaan lähetettävissä eri sidosryhmille. Eli tästä ei ole tämmöistä lokalisoitua versiota, mikä sitten tuottaisi nämä vastaavat tiedot, mutta nämä on tietenkin asia, joka tulee kehittyä ja tulee sitten kun se osuus on tehty, niin tietenkin kaikille käyttöön. Selainpohjaisten ohjelmien hyvä puolihan on tietenkin se, että kaikki käyttää aina uusinta versiota ja kaikki päivitykset käytännössä tulee valmistajan tekeminä automaattisesti käyttöön sitten, kun se kyseinen versiojulkaisu tehdään. Eli tosiaan tältä osin asia on vielä etenemässä. Eli tämä oli tosiaan jonkun osallistujan kysymys. Tosiaan, jos on tullut muita kysymyksiä, niin kannustan kirjoittaa tuonne kysymys- ja vastauspaneeliin ja ehditään vielä mahdollisesti ottaa semmoinen esille tässä. Tuli tämmöinen kysymys, että onko niin, että BIM-objektissa näkyy EPD-tieto, jos se on lisätty objektiin, eli kaikki kyseisen objektin ladanneet näkevät EPD-tiedon, eikä tähän tarvita Anavitor-laajennusta. Ja ne, joilla on Anavitor-laajennus, pystyvät laskemaan ja vertailemaan kohteen hiilipäästöjä. Eli tosiaan se EPD-tietue sinällään ei ota kantaa esimerkiksi niihin kuljetusmatkoihin ja muihin tämän hankkeen ominaisuuksiin. Eli tosiaan vastaus on jotakuinkin niin, että joo, niitä tietoja voi olla niissä objekteissa, se ei ole mitenkään mahdotonta, niitä varmaan onkin jo, mutta nyt nämä EPD Anavitorissa kytketään tämän Anavitor-käyttöliittymän kautta, ja se EPD tosiaan sisältää tämmöisen ainutlaatuisen EPD-numeron, eli jos se kyseinen EPD on lisätty siellä Anavitorissa siihen tuotteeseen, niin sen jälkeen siitä pystyy laskemaan tämän kokonaisvaikutuksen. Eli tavallaan näissä niin kuin tässä hiilijalanjäljen laskennassa käytetään niin sanotusti dynaamisesti tätä tietoa, eli sen takia tämä ei ole ihan suoraviivasta laskea pelkillä BIM-ohjelman tiedoilla, koska sieltä ei tavallaan siellä ei ole
tällä hetkellä sellaisia linkityksiä, jotka ottaisi huomioon kaikki nämä tarvittavat tiedot. Eli se on osa syy, minkä takia näitä erillisiä sovelluksia tarvitaan täydentää noiden tietomalliohjelmistojen ominaisuuksia. Eli toivottavasti toi vastasi kysymykseen. No, tuossa oli kysymyksenä, että vielä miten sisustusmateriaalit ja kalusteet on huomioitu, ää, tavallaanhan tämä kalusteiden osalta vastaus on se, että jos täällä on objekteja tässä projektissa, niin silloin niille ää, objekteille annetaan ihan vastaavalla tavalla EPD-tietoja täällä. Eli me voidaan samalla lailla jaotella nämä objektit vaikka niiden tunnisteen osalta ja kullekin objektille sitten kiinnittää LCA-tietoa. Eli tällä hetkellä tässä demo-tietokannassa ei taida olla näkyvillä näitä EPD-tietoita noille objekteille. Nythän mulla pitäisi olla tavallaan niin kuin tietenkin tiedossa, että pitäisi katsoa, että mikä objekti on minkäkinlainen ja niin edelleen, mutta tässä ei sitä suoraan näe ja tosiaanhan tällä hetkellä, jos puhutaan sisustusmateriaaleista, nämä tietomallien pintamateriaalit ei kaikilta osin vielä ole sellaisia, että niitä mallinnettaisiin fyysisesti, eli tavallaanhan se pintamateriaalikierroksen, jos puhutaan vaikka tapetti tai maali tai vastaava, sen laskenta on vielä asia, joita oikein tietomalliohjelmat ei kattavasti tee. Eli sen takia varmaan se tuki täytyy tulla tavallaan ArchiCADiin ja vastaaviin sitten niin kuin vielä paremmaksi, jotta tavallaan saadaan tämä linkitys Anavitoriin tehty. Ja sen jälkeen tämä reseptiikka kytkettyä siellä. Eli se on vielä hieman epätäydellistä mielestäni tällä hetkellä. Mutta tosiaan kello alkaa olemaan jo hieman ylikin aikataulun niin toivottavasti vastasin noihin kysymyksiin ja tuohon vielä viimeisenä tänään niin tuohon meidän viimeiselle kalvolle on laitettu toi QR-koodi, jonka avulla voi nyt vaikka puhelimella skannata linkin, jonka kautta päästään tarkemmin tutkimaan, tutustua asiaan, jos kiinnostus tässä heräsi. Ja omalta osaltani kiitän mielenkiinnosta ja toivottavasti saitte uutta tietoa ja erityisesti hyödyllistä sellaista. Kiitoksia kaikille ja ensi kertaa.